Tämänkertaisessa videossa meillä on esittelyssä toinen litiumakku firma nimeltä Power Queen. Power Queen hän on yksi toinen erittäin hyväksi todettu Lithium LiFePO 4 akkujen myyjä. Akut tulee Saksasta, tai siis Kiinasta, mutta Saksasta ne myydään, eli postitus on sujuvaa. Ja mikä näistä tekee sen, että nämä on hyväksi todettuja, on se, että YouTube ja internet on täynnä näiden akkujen, Power Queenin akkujen testausvideoita ja videoita, joissa näitä puretaan ja nämä avataan ja katsotaan komponentit sisältä ja testaillaan ja hyviksi on todettu. Nämä on hyvin samanlaiset akut ja firmatkin kuin se aiemmin esittelemäni Litime. Kaikki manuaalit ja muut systeemit on hyvin samanlaiset. En tiedä, onko niillä sitten jotain yhteistä muuta, mutta tosiaan tässä mulla on Power Queenin 100 ampeerinen LiFePO 4 litium-akku. Tää on nyt semmonen, missä on akussa itsessään on Bluetooth. Ja tässä akussa on myöskin low temp cut off, eli alhaisen lämpötilan virran latauksen katkaisu. Alhaisen lämpötilan latauksen katkaisu. Automaattinen. Eli jos lämpötila tippuu 0 asteeseen, niin silloin akku ei enää ota virtaa vastaan. Eli se on sellainen suojamekanismi siinä. Litiumakkujahan ei saa ladata alle 0 asteessa. Niitä saa käyttää sinne -20 asteeseen suurin piirtein, mutta niitä ei saa ladata pakkasessa. Niin tää katkaisee sitten automaattisesti virran. Ja Bluetooth tosiaan on akussa, joten sieltä näkee hyvin kaikki tiedot. Sitten mulla on tässä Power Queenin 30 ampeerinen MPPT-lataussäädin. Tää on tehdasasetuksiltaan heti valmis litium-akun lataamiseen, eli tää on nimenomaan niin kuin litium-akulle ensisijaisesti suunniteltu. Tää on aika järeä vehjes, että tästä näkee, että täällä on ihan kunnon rautaa. Tää jopa painaakin jonkun verran, en tiedä, muutaman kilon varmaan painaa. Tää on ihan todella niin kuin jämäkästi tehty. Kokoa on, en tiedä miksi on ihan näin iso, mutta onhan se hyvä tietysti, että tuuletusritilää löytyy ja kunnon rautaa on. Heti kun paketista avasin nämä molemmat, ton lataussäätimen ja ton akun, niin huomasin kyllä heti, että tää ei ole sellaista mitään Kiinamuovia, vaan tää on oikeesti, nämä on ihan, jos joku sanoisi, että nämä on Saksassa tehtyjä, niin uskoisin. Joo, asennus tulee videon lopussa sitten, käydään tohon lankomiehen Detlefsiin asentamassa nää. Siellä on sellainen pieni 90-wattinen aurinkopaneeli tällä hetkellä. Kytketään se siihen ja tsekataan miten toi toimii. Tässä pitäisi olla, ohjekirjan mukaan ainakin pitäisi olla Bluetooth myös tässä lataussäätimessä, että sitä mä en itse asiassa tiennyt, mutta ainakin ohjekirja sanoo, että siellä on Bluetooth myös tuossa lataussäätimessä, ja sehän on vaan hemmetin hyvä juttu. Sanonkin, että nykyään niin aika monissa laitteissa on se Bluetooth, ja jos vaan on mahdollista, niin ehdottomasti kannattaa kyllä aina Bluetooth-versio hankkia. Varsinkin näissä lataussäätimissä, kun noissa on noin pienet näytöt, ja nuo näytöt on aika kämäsiä, että ne on erittäin epäselviä, ja sitten noiden säätäminen noiden parin nappulan avulla on aivan tuskaa, niin se on hyvä, että on sitten applikaatio, niin siellä ne systeemit on paljon selkeämmin tehty ja paljon helpompi näppäillä kännykällä niitä asetuksia sieltä. Power Queeniltä aivan mahtavat manuaalit tulee. Jos tilaat akun, niin sä saat niin hyvät manuaalit mukana englannin kielellä tai sitten saksan kielellä. Tulee molemmat saksankieliset ja englanninkieliset. Niin nämä on niin hyvät manuaalit, täytyy sanoa, että on kuvat ja selkeät niin kuin numeroidut, että miten mennään 1-4 step by step. Vaikka tietäisi akuista, litium-akuista, niin näiden ohjeiden avulla niin onnistuu kyllä varmasti. Tähän akkuun tulee, niin kuin yleensä tulee näissä M8-kokoiset pultit noihin
terminaaleihin, plussa ja miinus ja muovisuojat sitten. Tosiaan tämä kapasiteetti on 100 ampeeria ja se, että mitä sä ehkä mietit niin, ja mikä on hyvä miettiä, niin se, että minkä kokoista laitetta sulla tulee käyttöön. Täällähän on sisäänrakennettu BMS, eli sellainen ohjauspaneeli täällä akun sisällä. Nämä ei ole avattavia sitten. Niin se ohjauspaneeli määrittää sen, että minkä kokoista laitetta sä voit käyttää. Tässä kyseisessä 100 ampeerisessa on 100 ampeerinen BMS. Elikkä sä voit silloin ottaa sieltä 100 ampeeria. Se on 1280 wattia. Elikkä sä et voi käyttää mitään 1500 wattin laitetta. Sitten esimerkiksi mulla siinä litimen 300 ampeerisessa akussa, niin siinä on 200 ampeerinen BMS. Sieltä voi ottaa 200 ampeeria sitten. Eli tuplat. Elikkä se on rakennettu vähän niin kuin siinä mielessä, että pienempi akku, niin sieltä ei oteta niin paljon isoja tehoja irti. Et sit jos sulla on isoa laitetta, niin sulla on varmaan tarve sit vähän isommalle akullekin. Ja täällä on tosiaan sit kaikki, niin kuin sanoin, nämä manuaalit on todella hyvät, niin täällä on kaikki latausasetukset, latausvoltit ja kaikki tämmöiset. Täällä on kaikki ohjeet, jos lataat akkua jollain muulla kuin MPPT-säätimellä, niin minkälainen se pitää olla DC-laturi siinä välissä, tai sitten laturi, jossa on litium-lataus. Sitten täällä on piuhojen suosituskoot, kaikki tämmöiset. Ja kaikki linkit löytyy sitten videon tiedoista. Siellä on linkit Power Queenin sivuille, osoite näkyy ruudulla ja siellä on myös 5% alennuskoodi, jos oot litium-akkua tai jotain laitteita vailla, niin tsekkaa se. Nyt jos te olette ostanut litium-akun ja te ihmettelette, että mulla on tässä sähkömittari, yleismittari tällainen, ihmetellyt, että tää näyttää jotain 0, 5, tää näyttää 3.2. Katsotte, että vitsi, että tää ei toimi, että tää on ihan tyhjä ja sit se ei ota virtaa vastaan. Että no niin, se on rikki, että hyvä homma. Niin te tarvitte, tää BMS on unitilassa tai lepotilassa. Se ei silloin ota virtaa vastaan, se pitää herättää. Ja sama käy sit, jos tää menee liian tyhjäksi, niin että se tekee sen suojaus, että se sammuu se BMS. Voi olla, että joudutte herättämään sen. Niin miten se herätetään? Yksi keino on tällainen laturi, missä on säädettävät voltit, niin mä oon laittanut siihen 14 volttia. Ihan vaan sekunti tosta noin vaan. Noin. Ja sitten kokeillaan uudestaan. 13.2. Ja näin, se on herätetty. Nyt se on ready to go. Ei räjähtänyt. Tän voi tehdä hätätapauksessa myös ihan 12 voltin lyijyakullakin. Ihan nopeasti vaan sekunti kaapelit kiinni ja sen verran, että siellähän ei virta mene sinne kennoille, koska se BMS on siinä välissä. Sitten herätetään vaan se BMS, mutta se ei ala lataamaan vielä siinä vaiheessa. Mutta ihan vaan siis sekunti. Näin. Nyt tää on herätetty ja nyt kaivetaan kännykkä. Mä olen ladannut tänne kännykkään valmiiksi applikaatiot. Mulla on tossa Power Queenin akun applikaatio ja Power Queenin MPPT-lataussäätimen applikaatio. Otetaan tosta akun applikaatio aukeaa. Siinä on Add Device, lisää laite. Skannaa QR-koodi. Tässä on QR-koodi. Tässä on 2 QR-koodia. Toinen menee, tää isompi QR-koodi tässä päällä, se menee tonne Play-kauppaan, että lataat sen applikaation. Mutta sitten tässä vieressä on tän akun säädetään ja noin. Luettiin QR-koodi. Connecting. Bluetooth connected. No niin. Tsekkaa detailsit. Ja siinähän se näkyy. State of charge eli SOC
51%, eli puolessa välissä lataus. Fahrenheitit täällä on näköjään. Mä en oo mitään asetuksia täällä nyt säädellyt. Pitäisi varmaan säädellä. Mutta sieltä nyt näkyy voltit 13.2. Laitteen nimi, laitteen tunnuksia tuolla. Latauskerrat 0. Sitten toi firmware. Täällä on sitten tipsit, ohjeet, manuaalisysteemit löytyy. Discharge switch. Poistolaite. Sitten akun saa pois päältä täältä ja online ollaan ja temperature unit sieltä, celsiukset, englannin kieli. Tämähän oli sitten tietenkin kiinan kielelle, mutta se oli ihan helppo englanti tuolta. Todella hyvä. 19 astetta, se pitää paikkansa. Täällä on vähän viileä. Nyt mulla on virtaa nyt tossa lataussäätimessä, mä en saa siihen nyt virtoja, mutta mennään tonne asuntoautoon, niin laitetaan siihenkin, saadaan sitten piuhoilla virrat pialle ja bluetoothit sinne ja systeemit rokkaamaan. Niin mennään tsekkaa toi Power Queenin nettisivu vielä pikaisesti tässä. epowerqueen.com oli tosiaan se osoite. Ja täällä on tariff notice, eli huomio tariffeista. Hinnat on nousussa tariffien takia. Eli tulevien tariffien takia hinnat nousee pian. Osta heti ennen kuin hinnat nousevat. Tämä 100 ampeerinen Bluetooth akku alhaisen lämpötilan latauksen estolla $219. Nythän on dollari halpaa ilmeisesti, niin nyt kannattaa ostaa. Ja siitä vielä 220 miinus 5%, niin 209 euroa, tai siis dollaria. 209 dollaria, 181 euroa. Et jos työ saatte alle 200 euroa 100 ampeerin litiumaku, jossa on Bluetooth ja toi low temp katti, niin ja tällaista laatua. Nyt kyllä kannattaakin ostaa, että onneksi nämä akut ja paneelit ja nämä laitteet, niin aurinkosähkölaitteet, litiumakut, ne on tullut tosi paljon alas hinnat. Nämä on oikeasti todella järkevän hintaisia. Tää vastaa kuitenkin noin 200 ampeeria jota AGM-akkuu, joka painaa kuin synti. Aivan uskomattoman niin kuin halpa. Ihan melkein niin kuin ilmasta. Linkki on tosiaan se 5% alennuslinkki on tossa videon tiedoissa, että klikatkaa linkistä, niin pääsette shoppailemaan. Mut nyt mennään ulos, mennään asentaa akku ja lataussäädin ja aurinkopaneeli, nämä 3 kombo yhteen. Mut ensin käydään optikolla. Mun silmälasit on tullut. Näillä ei enää näe mitään. Nää on ihan naarmuset ja muutenkin varmaan näkö vähän muuttunut tässä vuosien saatossa. Niin käydään hakemaan lasit. Sitten tullaan asentelee aurinkopaneeli. Hässäköitä! No nyt on uudet lasit! Sieltä saa Karl Fatzerinkin kaupan päälle. Näkee kyllä niin oudosti. Mä kun kävelin tossa, tuntuu, että mun vartalosta puuttuu puolet pituutta. Siis mulla on ihan ufo-fiilis. Jalat harottaa silleen, askel tuntuu ihan ihmeelliseltä ja
En tiedä. Kuuluuko uusien lasien tuntuu päätä kääntää, niin pyöryttää. Kyllä mä nyt tietysti näen ihan hyvin nyt, mutta muistatko, että näissä oli tällaiset siniset renkaat? Mä myös muistan, että ne oli ton näköiset. Pyöreät. Ne on hyvän näköiset. Minusta niissä ei ollut mitään väriä. Mut kai niissä sit oli. Näytti vaan vähän ihmeelliseltä. Nämä siniset. No, mut nyt lähdetään kaupan kautta ja takaisin asennushommiin. Jaha. Virtalukko pyörii taas tyhjää. Voi vittu. Tää on kyllä ihan... Tää on ihme homma. Mä en tiedä mikä tossa virtalukossa on. Mulla on vähän akunkenkä huonosti. Niin tässä ei ollut virtoja tässä autossa taaskaan. Pitää aina käydä laittaa painaa vähän sit akun napaa. Niin silloin kun siellä on virtaa, niin virtalukko pyörii tyhjää. Nyt kun laittoi virrat, nyt siihen tuli sit taas. Mä en taju. On tää maailma mennyt ihmeelliseksi. Ryhdytään pieniin asennushommiin tässä. Paneeli on katolla. Tähän tulee piuha. Tää on paneelin piuha. Tässä on sulake välissä. Se on tuolla kaapissa. Se tulee sieltä. Niin siinä on sulake välissä. Sulake on irti. Asennushommissa aina sulakkeet irti, niin ei käy sitten vahinkoja asennusvaiheessa. Se miten tää litiumakku, lataussäädin ja paneeli, nämä 3 asiaa kytketään toisiinsa, on, että ensin lataussäätimelle kerrotaan, mitä ladataan. Eli silloin kytketään akku ensin kiinni. Ja tässä on selkeästi paneelin kuva, akun kuva. Ja tää on sitten, tässä on tällainen lampun kuva, tää on aina näissä lataussäätimissä. Tästä voi ottaa jonkun 5 amperia suoraa tosta virtaa johonkin, jos tarvii. Ei mulla ole koskaan itsellään mitään siinä ollut. Paneeli tohon, akku ja näin. Eli ensin kytketään akku tohon keskimmäiseen. Ja myöskin akun ja lataussäätimen välissä on sulake. Ja otetaan sieltäkin toi sulake irti asennuksen ajaksi. Mulla on tässä nyt ensimmäistä kertaa kokeilussa nämä tällaiset piuhapihit. Tällaiset. Eli nämä toimii näin. Piuha. Sitten tässä on tällainen tötterö. Tällainen. Se työnnetään tonne. Noin. Sitten nämä pihit. Tää työnnetään tosta keskeltä läpi. Ja puristetaan. Siihen tulee tollanen liitin. Se on hyvä tiukka siinä. Ja se menee kivasti näihin paneelin näihin liittimiin. Puristuu kivasti sinne. Noin. On hyvä, kun on uudet silmälasit, niin kyllä näkee. Noin.
akku. Piuhat on kiinni. Tää on tosiaan nyt tällainen esittelyasennus. Nää ei tähän jää tähän kohtaan tietenkään. Tähän kohtaan vaan nää laitetaan sitten omille paikoilleen akut ja systeemit, mutta rengasliitin pultin alle. Ja sitten sulake paikalleen. Noin. Ja sieltä lähti valot päälle. Akkua näyttää. Siinä on paneeli, akku, sitten toi valo, toi yksi virtalähtö. Ja sitten tuossa on huutomerkki kolmio alimpaan, että jos on joku error, niin sitten palaa toi error-valo. Ja näyttö näyttää 13,2 volttia ja 12 volttia näyttää, eli 12 volttisen akun se on sieltä haistanut ihan oikein. Voidaan laittaa tulpat suojaksi turvallisuussyistä. Ja nyt sitten paneeli on katolla. Piuha tulee tähän, niin ei muuta kuin laitetaan paneeli myös kiinni ja tähän tarvii kans noin samat liittimet. Nämä on muuten tosi hyvät kätevät liittimet. Laittaa nämä tällaiset putkiliittimet, että tulee tosi hyvät liittimet. Ne menee noihin lataussäätimiin tosi kivasti, noihin lataussäätimen portteihin, kun ne on vähän hölmöt noin lataussäätimen noin liittimet. Nämä on siistit ja kestävät, hyvät, ja ne menee sinne neliskanttiseen liittimeen hyvin tonne. Kun näistä tulee vähän tällaiset neliskanttiset näistä. Tai ei mitenkään vähäkään, vaan ihan neliskanttiset. Sulaketta ei ole tosiaan paneelin piuhassa vielä paikallaan, niin voidaan ihan turvallisin mielin asentaa piuhat ensin ja sitten käydään lyömässä sulake paikalleen. Noin. Paneelin piuha paikallaan. Sitten käydään lyömässä sulake paikoilleen. Jostain syystä se ei nyt tunnistas paneelia. Onko sulake ehjä? Onko sulake ehjä? Näyttää ehjältä. No nyt se vilkuttaa paneeliin, nyt se huomasi paneelin. Siellä on niin pieni toi paneeli ja nyt kun on tällainen pilvinen synkkä päivä, niin sehän voi olla, että se ei anna tarpeeksi edes virtaa se paneeli sieltä. Kyllä se nyt vilkuttaa mutta voisikohan olla näin, että se ei vielä jaksa ladata. Kyllä se nyt ainakin tunnistaa ton paneelin, että siellä on paneeli kiinni, että kyllä sen pitäisi siinä mielessä ehjää olla, että täytyy käydä vähän tarkistaa paneelin kuntoa, onko se mitään paneelin päällä. Lataussäätimessä on Bluetooth tosiaan ja applikaatio näyttää tältä. Se on siihen yhdistänyt ja tosiaan paneelin voltit näyttää tuossa nyt 9,9 volttia, niin ei se silloin lataa. Statuskin on standby, mutta näin. Ja se mikä tässä on hyvä, niin täällähän näkyy historiat, eli päivät sitten kun käyttöpäiviä tulee tuohon, niin niitä alkaa tuossa sitten näkymään ja sieltä näkyy sitten asetuksia, litiumi 12 volttinen ja tuolta sitten noin kaikki
latausasetukset. Tää täytyy täältä aina joka kerta Bluetooth-logosta tuolta yläkulmasta klikata ja yhdistää joka kerta sitten erikseen. Et se voisi olla automaattinen, että se haistaisi sen paremmin. Mutta näin. Mut joo, sen verran pieni ja iänikuinen Jeesuksen vanha paneeli tuolla katolla, 90-wattinen pikkupaneeli. Se on sellainen, no pieni, niin ei se ole ihme, ettei se mitään tuolla lataa tällaisen pilvisellä kelillä. Mutta kyllä tuollainen iso 400-500 wattinen paneeli, niin ne kyllä antaisi sieltä useamman 10 wattia kyllä, että pilviselläkin säällä kyllä se lataa tämmöisellä kelillä jopa ihan hyvinkin. Kyllä noi paneelit, ne ei ole kalliitakaan, 5-60 saa jo 400 wattisen paneelin kärkkäiseltä, niin semmonen vaan sitten, ei tarvii ihmetellä. Kyllä paneelin pitää pilviselläkin sisällä pystyä lataamaan ihan järkeviäkin watteja. Et sit jos ei se tällaisella kelillä lataa mitään, niin ei semmoiselta tee yhtään mitään. Et jos sä tarvit ihan suoraan auringonpaistetta siihen, että sä saat sieltä irti yhtään mitään, niin se ei tule toimimaan kyllä. Kärkkäisellä on hyviä paneeleja tosi halvalla. Joo, tässä on nyt 4 tuntia odoteltu, että aurinko alkaisi paistamaan, että saataisiin latausta sinne aurinkopaneeliin, niin ei tässä nyt aurinko ei paista, niin ei tässä saata muuta kuin ottaa tää mun iso paneeli käyttöön ja saadaan silleen testattua lataus. Katsotaan kuinka käy. Tuleeko sinne latausta viimeinen vai mikä on homman nimi? Nyt meillä on piuhat vedetty ihan tuolta ikkunan raosta vaan. Paneeli on peräkärrin päällä ja toivotaan parasta. No nyt sinne tuli latausta. Nyt se näyttää MPPT aktiivinen ja paneelilta liikkuu akkuun virtaa. Nyt näkyy MPPT-säätimen applikaatiosta status on muuttunut standbysta MPPT:ksi. 62 wattia se antaa tällaisella, kello on 5 illalla ja täyspilvinen päivä. Niin 61 wattia, 13 astetta celsiusta ulkona. Tai siis tuossa lataussäätimen kohdalla. Nyt on akun Bluetooth yhdistetty, eli nyt ollaan akussa. Se oli 51% tuossa äsken, kun ollaan tätä hommaa tässä säädellyt. Nyt on 52% ja näillä wateilla kestää 13 tuntia ladata akku täyteen. Tällä hetkellä tulee 53 wattia, 49 wattia, 53 wattia. Se vaihtelee. Joo, ei tässä mitään. Hyvin menee virtaa sisään ja hommat pelittää täydellisesti. Ei mitään ongelmaa. Näin.